Mun tarkoitus on puhua vähän tiedon luovuttamisesta, tiedon saannista asiakkaan ja ehkä vähän viranomaisenkin näkökulmasta. Periaatteessa ihan tuttu asia, että mulla on muutama keissi tuossa eri näkökulmilta. Samalla lailla mä oon kerännyt iltapäivälle keissejä. Tässä on aika lyhyt aika, niin mennään sutkot ripeästi. Perussäännöthän, tai ne säännökset, millä viranomainen pelaa, löytyy sosiaalihuollon asiakaslaista ja julkisuuslaista. Sosiaalihuollon asiakaslain 20 pykälässä on säädetty viranomaiselle tiedonsaantioikeus salassa pidettävistä asioista. Mä hetkeksi poistun tästä, kun mä otin tietysti väärät paperit tuolta repusta, mutta mä todellakin palaan. Mä ihmettelinkin, että miten tämä teksti näyttää tällaiselta, mutta ihan pikku hetki. Tällaista sattuu, ainakin meikäläiselle. No niin, eli suoritin paluun tähän. Eli sosiaalihuollon asiakaslaissa on se tiedon saantia koskeva säännös. Sitten siellä on, asiakaslaissa on asiakkaan myötävaikutusvelvollisuutta koskeva säännös. Eli asiakkaan on toimitettava tietysti omalla riskillään riittävä selvitys hakemuksensa tueksi, jotta viranomainen voi käsitellä ylipäätänsä sen hakemuksen. Viranomaisella on toisaalta prosessinjohto. Prosessinjohto ja viranomaisen on osoitettava, me palataan siihen, osoitettava palvelua tai tukea hakevalle, mistä mahdollisesti tarvitaan lisäselvitystä ja millä perusteella. Eli viranomaisen on kuitenkin selvitettävä koko ajan asiakkaalle, että miksi hän haluaa, miksi tämä asia ei ole ratkaisukypsä, vaan miksi tarvitaan lisäselvitystä ja mistä asioista. Tiedon luovutusta koskevat säännökset on myöskin asiakaslaissa. 16 pykälän säännös on se pääsääntö, eli tietoa voidaan luovuttaa asiakkaan nimenomaisella suostumuksella. Ja tähän nimenomaiseen suostumukseen tulee yksi keissi. Asiakaslain 17 pykälässä on sitten säännökset, tosin myös 18 pykälässä säännökset siitä, millä edellytyksillä viranomainen voi luovuttaa salassa pidettäviä asiakastietoja vastoin asiakkaan kieltoakin. No, me ei nyt tätä 17 pykälää käydä läpi, se olisi varmaan koko päivän aihe. Julkisuuslain 26 pykälässä, joka on merkityksellinen säännös, niin siellä on säädetty viranomaisen oikeudesta luovuttaa asiakasta koskevia salassa pidettäviä tietoja ostopalvelutilanteessa. Ja sitten siellä on rajaukset, millä tavoin niitä tai mitä tietoja voidaan luovuttaa. Mennään näihin keisseihin ja niiden avulla sitten vähän mietiskellään näitä asioita. Tässä ensimmäisessä tapauksessa oli nämä oikeusasiamiehen ratkaisuja. Viimeinen keissi on sitten OKAN oikeuskanslerin ratkaisu, joka on todella erinomainen. Toivottavasti ehditään siihen. Tässä oli tilanne, jossa kunnan perusturva oli vaihtamassa henkilökohtaisen avun palvelun tuottajaa. Ja tässä kanneltiin myöskin siitä, että tässä ei kilpailutettu palvelun tuottajia. Tässä oli kiiretilanne ja haluttiin turvata päätösten tämän palvelun jatkuvuus. Tässä oli kysymys henkilökohtaisen avun järjestämisestä. Ja kunta luovutti tälle uudelle mahdolliselle palveluntuottajalle asiakasta koskevia salassa pidettäviä tietoja, muun muassa hänen sairauksistaan. Ja ensiksi siinä todettiin, että kun kysymys oli yksittäisen palvelun järjestämisestä ja toisaalta myös tämän asiakkaan edunmukaisen palvelun jatkuvuuden turvaamisesta. Kunnalla oli oikeus käyttää suorahankintamenettelyä, ei tarvinnut kilpailuttaa.
Se, että kunta oli arvioinut asian kiireelliseksi, ei kuitenkaan oikeuttanut oikeusasiamiehen näkemyksen mukaan luovuttamasta asiakasta koskevia tietoja ilman asiakkaan suostumusta. Sopimustahan ei tässä tapauksessa vielä ollut syntynyt. Siinä oikeusasiamies katsoi, että asiassa oli rikottu viranomaiselle kuuluvaa salassapitovelvollisuutta. Oikeampi menettely siis tapauksessa, jossa sopimusta ei oltu vielä solmittu. Sitä vielä arvioitiin, että tehdäänkö sopimus sillä tavoin, että tämä palveluntuottaja alkaa huolehtia henkilökohtaisen avun järjestämisestä. Oikeampi menettely olisi ollut, että tiedot tätä neuvottelua varten olisi luovutettu yksityiselle palveluntuottajalle, siis mahdolliselle uudelle sopimuskumppanille, anonymisoituna. Ja tässä oli merkityksellistä tämän asiakkaan vaikeavammaisen henkilön sairaus. Ja se oli täysin oleellinen tässä asiassa. Eli tämän uuden palveluntuottajan, jotta se sopimus olisi voitu solmia, niin palveluntuottajan täytyy tietää, minkälaisesta sairaudesta on kysymys ja minkälaisia niin kuin edellytyksiä kunta asetti tämän sairauden takia palveluntuottajalle. Mutta tässä katsottiin, että tiedot olisi voitu luovuttaa ilman asiakkaan yksilöintiä. Sitten oikeusasiamies vielä huomautti, joka koskee tietysti näitä kaikkia tilanteita, huomautti, että hyvään hallintoon kuuluu se, että asiakasta koskevien tietojen luovuttamisesta aina informoidaan sosiaalihuollon asiakasta. Asiakas tietää, missä mennään. Häntä koskevia tietoja on nyt luovutettu tässä ja tässä tarkoituksessa sinne ja sinne. Oikeusasiamies huomautti myöskin, että silloin kun asiakasta koskevia salassa pidettäviä tietoja hankitaan tai luovutetaan, niin tämä tiedon luovuttamisen peruste tai tiedon saamisen peruste ja mistä tiedosta on kysymys, on merkittävä sosiaalihuollon asiakasta koskeviin asiakirjoihin. No, toisessa tapauksessa, jossa oli kysymys myöskin henkilökohtaisen avun järjestämisestä. Ja tässä oli kysymys, tässä kantelija totesi, että hänen terveydentilansa liittyviä tietoja oli perusteettomasti luovutettu yksityiselle palveluntuottajalle. Kantelija tarvitsi apua, henkilökohtaista apua kotiin ja kodin ulkopuolelle, opintoihinsa ja vapaa-ajalle. Ja avustaminen sisälsi runsaasti sosiaalisissa tilanteissa avustamista. Tässä tapauksessa ennen palvelujen hankkimista kunta oli toiminut täysin oikein. Oli luovutettu ennen palvelujen hankkimista ja sopimuksen tekoa oli luovutettu kantelijaa koskevia tietoja anonymisoituna. Eli ei virhettä. Ja sen jälkeen, kun palvelutuottaja valittiin, oli tehty siis soppari palveluntuottajan kanssa, niin kunnalla oli oikeus luovuttaa kantelijaa koskevia salassa pidettäviä tietoja tämän julkisuuslain 26 pykälän perusteella. Oikeusasiamies kuitenkin huomautti, että oikeus luovuttaa tietoja ei ole rajoittamaton, vaan tämän julkisuuslain mukaan viranomaisella on oikeus luovuttaa vaan sellaisia tietoja, jotka on hoidon tai huollon järjestämisen kannalta välttämättömiä. Eli viranomainen joutuu arvioimaan, että missä laajuudessa tietoja luovutetaan ja mitä tietoja luovutetaan. Tässä sitten huomautettiin myöskin, että kun kysymys on tällaisesta palvelusta, niin jos tiedon luovuttamisesta on epäselvyyksiä, niin viranomaisen tulee yhdessä asiakkaan kanssa arvioida sitä, millä edellytyksillä tiedot voidaan luovuttaa yksityisille palveluntuottajille ja mitä tietoja luovutetaan. Eli tässä lähdetään tämmöistä avoimuuden periaatteesta,
asiakkaan täytyy tietää, mitä viranomainen hänen asiassaan tekee. Kysymys on kuitenkin sellaisen palvelun järjestämisestä, joka ei perustu pakon käyttöön, jolloin nämä tiedon luovutus pääasiassa tapahtuu tämän asiakaslain 16 pykälän perusteella asiakkaan suostumuksella. Tuossa seuraavassa keississä oli kysymys hakulomakkeessa kysyttävistä, hakulomakkeesta tai suostumuslomakkeesta. Vammaispalveluhakemuksessa oli tämmöinen vakio lauseke. Mä luen sen. Eli suostun siihen, että hakemustani käsittelevä työntekijä voi pyytää muilta viranomaisilta sellaisia minua koskevia lisätietoja, jotka ovat hakemukseni käsittelyssä tarpeellisia. Ja sen jälkeen oli vaihtoehto, tasan kaksi vaihtoehtoa, suostun, en suostu. Ja tätä pidettiin sitten puutteellisena. Ensinnäkin sosiaalihuollon asiakaslaissa, muistaakseni 13 pykälässä, on säädetty viranomaisen informointivelvollisuudesta tietojen käsittelyssä. Eli viranomaisen on informoitava asiakasta, että mihin häneltä kerättäviä tietoja tai häntä koskevia tietoja tarvitaan, mihin tarkoitukseen, mihin niitä käytetään, missä tilanteissa niitä luovutetaan ja miten niitä talletetaan. Selvää on, että viranomainen voi tarvita lisätietoja, varsinkin silloin, jos se hakemus on puutteellinen. Jos viranomaisella on mahdollisuus itse hankkia viran puolesta ne tiedot, niin viranomainen ei saa toisaalta alistaa asiakasta tämmöiseen turhaan prosessiin ja pyytää, että hanki verotiedot, esimerkiksi verotiedot, kun viranomainen saa ne itse huomattavasti helpommin. Eli asiakasta ei saa pomputtaa ja juoksuttaa. Viranomainen voi hankkia tiettyjä tietoja itse, tai ne voi olla jo viranomaisen hallussa. Esimerkiksi muussa sosiaalitoimen organisaatiossa. Jos tilanne on se, että viranomainen voi hankkia ne viran puolesta, asiasta on kuitenkin ilmoitettava asiakkaalle. Me hankitaan tällaiset tiedot, jos asiakas sanoo, että ette muuten hanki, niin silloin se jää sen varaan, mutta se voi johtaa myöskin siihen, että hakemus on puutteellinen ja se mahdollisesti tullaan hylkäämään se hakemus. Mutta tästä lomakkeesta, eli mennään sinne varsinaiseen asiaan, niin sen asiakaslain mukaan viranomaisen on pyydettävä suostumusta salassa pidettävien tietojen saantiin tai niiden luovutukseen. Tässä hakemuslomakkeessa tulisi yksilöidä riittävällä tarkkuudella se, mistä tiedoista on kysymys, ja tarvittaessa ne viranomaiset, joilta tietoja pyydetään. Asiakkaalla täytyy olla siis mahdollisuus arvioida se, että minkälaisista tiedoista saattaa olla kysymys. Hänen intressissään voi olla se, että missään nimessä tällaisia tietoja hän ei halua, että ne menee viranomaisen tietoon. Hänellä voi olla ihan asiallisia syitä siihen. Jos pyydettävä suostumus on liian yleinen, niin kuin tuossa esimerkissä oli, tarpeelliset tiedot, suostun, en suostu. Tarpeelliset tiedot tarkoittaa mitä tahansa tietoja. Eli tämä suostumuksen pitäisi olla riittävästi yksilöity. Ja hyvässä suostumuslomakkeessa tulisi olla aina maininta siihen, että asiakkaalla on aina mahdollisuus peruuttaa tai muuttaa antamansa suostumusta. Useissa kunnassa on vammaispalvelulain mukaisille palveluille ja tukitoimille yhteinen hakemuslomake. Ja tässä oli yksi kantelu, jossa kantelija ihan aiheellisesti arvosteli kaupungin vammaispalvelu- ja kuljetuspalvelu
hakemuslomakkeita. Eli kun kysymys oli yhteisestä lomakkeesta, niin se merkitsi sitä, että jos henkilö haki vaikka kuljetuspalveluja, niin hän joutui antamaan sellaisia tietoja, joilla ei ollut mitään merkitystä kuljetuspalveluhakemuksen käsittelemisen kannalta. Eli tässä ratkaisussa todettiin, että viranomaisella ei ole oikeutta kerätä tarpeettomia tietoja, siis sellaisia tietoja, jotka ei liity asiakkaan palvelutarpeen arviointiin, palveluiden suunnitteluun, päätöksentekoon tai päätöksentäytäntöönpanoon. Lomakkeissa tulisi siis ilmetä aina selkeästi, mistä palvelusta on kysymys ja mitä tietoja kyseisen palvelun järjestämisen kannalta tarvitaan. Yhteinen lomake voi olla toki, mutta sitten sitä pitää vähän jakaa ja muokata. Ei ole hirveän vaikea tehdä. Eli jos käytössä on yhteinen lomake, palveluja koskeva yhteinen lomake, niin siitä täytyisi aina ilmetä, että mitä tarvitaan mihinkin palveluun, ja myöskin se, että kaikkia tietoja ei välttämättä kerätä. Tähän tiedon, asiakkaan salassa pidettävän tiedon keräämiseen liittyy kaksi ratkaisua, jossa oli kysymys palveluiden seurannasta. Tässä ensimmäisessä keississä oli kysymys siitä, että kantelijan mielestä kunnalla ei ollut oikeutta kerätä tietoja kuljetuspalveluista. Siinä sitten lähdettiin siitä, että kunnalla sinänsä on oikeus seurata sitä, että vaikeavammaiselle henkilölle myönnetyt palvelut ja tukitoimet järjestetään ja käytetään lainmukaisesti ja sillä tavoin kuin päätöksessä on todettu. Korkein hallinto-oikeus antoi aikanaan kuljetuspalveluja koskevan ratkaisun, jossa Koho totesi, että kunnalla ei ole oikeutta pyytää kuljetuspalvelujen järjestämisen yhteydessä vaikeavammaiselta henkilöltä yksityiskohtaista selvitystä siitä, mihin nämä kuljetuspalvelumatkat suuntautuu. Korkein hallinto-oikeus katsoi, että kunnalla on oikeus pyytää yleisluonteista selvitystä. Ja niin tässäkin ratkaisussa mentiin tämän Kohon ratkaisun mukaan. Eli vaikeavammaiselle henkilöllä on siis oikeus itse päättää, miten hän käyttää hänelle myönnetyt kuljetuspalvelut. Vaikeavammaisella henkilöllä ei ole velvollisuutta esittää yksilöllisiä syitä kuljetuspalvelujen järjestämiselle. Vapaa-ajan matkojen kohde ja tarkoitus on vaikeavammaisen henkilön itsensä harkittavissa ja hänen päätettävissä. Jäljellä enää. No, okei. Sitten me vähän kiihdytetään. Eli kunta voi sinänsä seurata matkojen pituutta tai matkoihin käytettyä aikaa. Se vammaispalvelulaissahan todetaan, että kunnalla on velvollisuus järjestää kohtuulliset kuljetuspalvelut. Tällä perusteella kunnalla on oikeus siis katsoa sitä matkojen pituutta ja matkaan käytettyä aikaa. Sen takia tieto siitä, mistä matka on alkanut ja mihin se on päättynyt, voi olla tärkeää. Mutta tässä syntyy se ongelma, että jos mä nyt matkustan kotoa ja meen aina sinne strippibaariin, niin en mä välttämättä halua tietää, että sosiaalityöntekijä saa sen tietää. Eli tässä sen takia todettiin, että kovin yksityiskohtaisten henkilön yksityiselämää kuvaavien tai niitä paljastavien tietojen vaatiminen asiakkaalta voi olla henkilötietolain vastaista. Kunnalla on oikeus siis seurata, mistä matka alkaa, mihin se päättyy, mutta ei tarkkaa osoitetta, esimerkiksi sitä päättymisosoitetta tai mistä matka on lähtenyt. Samankaltainen tilanne oli henkilökohtaisen avun osalta, jossa oli kysymys siitä, mitä tietoja kunta
kunta voi kerätä henkilökohtaisen avustajan avustajatoiminnan osalta. Kunta päättää henkilökohtaisen avun palvelusta sekä suorittaa korvauksen tai maksun joko vaikeavammaiselle työnantajalle tai hänen puolestaan avustajille. Tämän takia on selvää, että kunnalla täytyy olla oikeus seurata avustajien käyttöä työtuntilistojen avulla. Sen sijaan kunnalla ei yleensä, riippuen nyt kuitenkin sit päätöksestä, yleensä oikeutta pyytää selvitystä siihen, mihin tarkoitukseen tai yksittäisiin toimiin avustajia on käytetty tai millä tavoin se avustaminen tehdään. 3 minuuttia. No niin. Eli tässä on todella erinomainen kanslerin päätös. Tässä oli kysymys siitä, että vaikeavammainen henkilö ei ollut halunnut ottaa vastaan kaupungin vammaispalvelujen hänelle tarjoamaa palvelua, jonka olisi toteuttanut yksityinen palveluntuottaja. Ja tästä huolimatta kunta oli toimittanut tälle yksityiselle palveluntuottajalle 2 kantelijaa koskevaa päätöstä, jotka paljasti tietysti sosiaalihuollon asiakkuuden ja sisälsi arkaluonteisia tietoja henkilön vammaisuudesta, sairaudesta ja henkilökohtaisista oloista. Oikeuskansleri katsoi, että tässä ei oltu yksilöidysti tiedusteltu kantelijan suostumusta tiedon luovuttamiseen, oli menetelty siis virheellisesti. Ja kun palvelun hankkiminen oli riippuvainen tältä yksityiseltä palveluntuottajalta vaikeavammaisen henkilön suostumuksesta, niin tällä oli myöskin merkitystä tiedon luovuttamiseen, ei ollut edellytyksiä. Mutta tässä oli toinen mielenkiintoinen asia. Se, että oikeuskansleri, tämä on vähän tätä iltapäivää viritystä, oikeuskansleri katsoi, että kysymys, jos kysymys oli palvelutarpeen arvioinnista, jota kunta oli ostamassa yksityiseltä palveluntuottajalta. Oikeuskansleri katsoi, että silloin kysymys on viranomaistehtävästä, jota ei voi siirtää yksityiselle palveluntuottajalle. Viranomaisen on tehtävä se itse. Sen sijaan, jos kysymys on, niin kuin tässä näytti olevan, tietojen hankkimisesta, niin silloin kunnalla on oikeus käyttää, siis siinä palvelutarpeen arvioinnissa kerätään tietoja eri tahoilta, ja tässä tiedon hankkimisessa voidaan käyttää apuna myöskin yksityistä palveluntuottajaa. Edellytyksenä kuitenkin on, että se prosessin johto, se mitä selvityksiä pyydetään, pysyy koko ajan viranomaisella. Eli viranomaisella täytyy olla niin kuin oikeus tai viranomaisella on velvollisuus päättää siitä, miten se palvelutarpeen arviointi tehdään, mitä selvityksiä pyydetään. Sen sijaan ja viranomainen ei voi siirtää siis tätä tehtävää, palvelutarpeen arviointia ennen sitä päätöksentekoa yksityiselle palveluntuottajalle, mutta on oikeus käyttää apuna tietojen hankkimisessa yksityistä palveluntuottajaa. Todella hyvä ratkaisu annettu viime vuoden lopussa löytyy sieltä oikeuskanslerin sivuilta. Ja tässä on niin kuin aika monipuolisesti pohdittu tätä salassapitoa, suostumusta, mutta ennen kaikkea tätä viranomaisen velvollisuuksia, velvollisuuksia ennen päätöksentekoa, siis palvelutarpeen kartoituksen yhteydessä ja sitten itse päätöksenteossa. Osa jää nyt tässä puhumatta, mutta nyt ilmeisesti täydellisesti meni tämä 25 minuuttia. No niin, hyvä, kiitos.